Viimeksi kuluneen 10 vuoden aikana suomalaisessa poliittisessa elämässä on tapahtunut aika tavalla. Erityisesti demareiden kannatus on laskenut rajusti ja miniatyyrimäisestä perussuomalaiset nimisestä ryhmästä on tullut suuri ja vaikutusvaltainen puolue. Suomen Kuvalehden toimittaja Leena Sharma päätti ottaa selvää, keitä perussuomalaiset ovat. Perussuomalaiset sai 2011 suuren jytkyn, eli vaalivoiton, siis jos me lunttaan tästä, niin 19,1% annetuista äänistä ja 34 lisäpaikkaa uuteen eduskuntaan. Sua alkoi tämä puolue kiinnostaa tämän jytkyn jälkeen. Miksi? Tai itse asiassa jo aikaisemmin, että mä oon politiikan toimittajana seurannut sitä heidän suosion kehitystä useiden vuosien ajan, että eihän se tapahtunut mitenkään niin kuin yhdessä yössä. Mutta se jytkyvaali oli tietysti sitten niin kuin yllätti kuitenkin kaikkien odotukset. Ja toi kun sanoit, että melkein 20% äänioikeutuista suomalaisista, jotka siis menivät äänestämään, niin antoi heille äänensä, niin se oli kyllä niin todella merkittävä juttu. Että usein kuulee tämän vasta-argumentin, että 80% suomalaisista ei äänestänyt perussuomalaisia. Mutta se on mun mielestä aika köpöinen, siis samallahan voisi sanoa sitten kaikista muistakin puolueista niin kuin niiden suhteen. Niin, jos katsotaan uusin Ylen tekemä Gallup helmikuulta on siis se, että keskustalla on 22,8, kokoomuksella 19,4, perussuomalaisilla 16,9, ihan marginaalisia liikkeitä sitten näiden välillä. Ja demareilla 15,5, vihreillä 9. Mutta lähdit siis tekemään kirjaa, joka sai nimekseen Ne kohtaamisia Perussuomessa. Sä nimenomaan halusit alkaa tutustua perussuomalaisiin niin täällä Helsingin seudulla kuin myös eri puolilla Suomea ja Brysselissä. Minkälaisiin paikkoihin sä kaikkiaan sitten niin kuin hakeuduit? No, ne valikoitu aika fiilispohjalta, että mulla ei ollut mitään kauhean tarkkaa rakennetta siihen kirjaan. Vaikka monet on tietysti sitä mieltä, että se on täysin epäortodoksista, että pitäisi olla hyvin niin kuin selkeä konsepti. Mutta mä menin vähän sinne, niin kuin mihin nenä näytti, että Lieksa oli tietysti aika ilmeinen valinta. Sitten Itä-Helsingissä, mistä olen itse kotoisin, nuoruuteni ja lapsuuteni viettänyt, niin siellä vietin aika pitkän aikaa. Ja sitten mua kiinnosti myös nämä kohuotsikoiden takana olevat möläyttelijät, että mitä sieltä löytyy, niin se matka vei sitten Kotkaan. Ja sitten oli Joensuussa puoluekokousta ja tämmöisiä. Se alkoi tosiaan Brysselistä, että siellä kävin tapaamassa europarlamentaarikko Sampo Terhoa, joka on myös Suomalaisuuden liiton puheenjohtaja. Ja siellä vähän niin kuin keskusteltiin tämän vuoden pohjaksi siitä, että mitä on suomalaisuus. Mitäs se sitten oli? Selvisikö? Niin, no sitä kysymystä mä toistelin vuoden aikana sitten hyvin monille ihmisille ja jos haluat tietää, mikä on tämä perussuomalaisten näkemys suomalaisuudesta, niin mä ymmärtäisin, että se on niin ylpeyttä sen tyyppisistä asioista kuin meidän elintaso, koulutusjärjestelmä, yhteiskuntarauha ja tietyt historialliset tapahtumat, että tällä niin kuin vaikeassa maantieteellisessä asemassa niin ollaan aika hyvin pärjätty kuitenkin. Ja sitten siihen liittyy semmoista epämukavuuden tuntua siitä, että asiat muuttuu liian nopeasti ja että tänne tulee siis ihmisiä jostain ulkopuolelta, jotka eivät ole tätä hyvinvointia olleet rakentamassa ikään kuin vapaamatkustajiksi ja eivät edes osaa olla nöyriä ja kiitollisia ja aina edes lainkuuliaisiakaan. Että sitten tämmöisiä. No, mutta onko tässä jotain vikaa tai väärin, että tällaisista asioista heidän suomalaisuutensa muodostuu? Ei mun mielestä, ei. Et siinä on tietysti sit se, missä nyt itse eroan, niin semmoinen tietynlainen arvokonservatiivisuus yleensä liittyy siihen, että mies on mies ja nainen on nainen ja kukosta ei saa kanaa tai toisinpäin. Mutta siinä mä nyt olen itse tietysti vähän toisen tyyppistä ideologiaa edustan. Tähän liittyy myös sitten tämmöinen, niin kuin sanoit jossain, tämmöisen vihervasemmistolaiset ystävät tai semmoinen jonkinnäköinen lähipiiris, joka oli sitten kauhuissaan, että mitä hemmettiä sä tämmöistä lähdet puhumaan. Niin, tai he itse asiassa varmaan, heillä ei ollut kauhean selkeää kuvaa, että siellä on ollut varmaan semmoinen käsitys, että nyt tulee kirja, joka paljastaa totuuden rasisteista tai jotain tällaista niin kuin häväistystekstiä, mutta että ei mulla ollut sellainen lähtökohta, että mä halusin kyllä kaikkia ihmisiä lähestyä niin kuin ystävällisesti ja kunnioittavasti ja kuunnella, mitä he puhuu ilman mitään kauhean vahvaa omaa ennakkoagendaa. Että kyllä tämä vihervasemmistolainen tuttava piiri niin saa kyllä myös jonkun verran kritiikkiä tuossa kirjassa siitä heidän
omanlaisestaan niin kuin yksisilmäisyydestä. Eli tässä voi niin kuin vetää sellaiset päätelmät, että on olemassa niin kuin vihervasemmistolaista yksisilmäisyyttä ja on perussuomalaista yksisilmäisyyttä, ja nämä kaksi ryhmää ei kohtaa. Joo, siis Kotkassa tapasin kirjailija Jari Järvelän, joka aika hyvin mun mielestä kuvasi sitä, että on niin kuin nämä kaksi leiriä, jotka on hyvin lukkiutuneita siihen omaan maailmankuvaansa, ja sitten molemmilla puolilla on niin kuin kajarit täysillä. Ja sitten on muutamia tällaisia minun kaltaisia toisaalta ihmisiä, jotka yrittää siinä välissä piipittää jotain. Mutta se on aika toivoton tilanne, koska niin kuin se möly on niin massiivista molemmilta puolilta. Kun et ihan perinteisen suomalaisen näköinen on johtuen siitä, että isäs on intialainen ja äiti suomalainen, niin miten sinuun suhtauduttiin perussuomalaisten joukossa tai lieksalaisten joukossa tai Itä-Helsingissä, nyt kun kävit siellä uudestaan kouluvuosien jälkeen? Hirveän hyvin otettiin vastaan, mikä varmaan johtuu juuri tästä mun asenteesta, että lähestyin niitä ihmisiä niin kuin kunnioittavasti. Ja sitten myös se, että mä pystyin viettämään niin kuin pidempiä aikoja, ainakin pidempiä aikoja kuin toimittajat yleensä pystyy, että siinä niin kuin se luottamus rakentui. Mä kyselin alkuvaiheessa vuotta aika monilta, että olenko minä sinun mielestäsi suomalainen. Mutta sitten kun se vastaus oli aina niin kuin sulle, että totta kai olet, että mitäs tyhmiä kyselet, niin mä en sitä sitten enää niin kuin toistanut siellä loppupäässä. No kuka ei sitten ollut suomalainen? Jos niin kuin, mä ymmärsin niin, että kirjassa näkövinkkeli oli se, että kuka tahansa, joka haluaa ajatella, niin kuin että hän on suomalainen. Niin... No jotkut on sitä mieltä, joo, mutta sitten tietysti siihen saatetaan liittää tällaisia niin kuin maassa maan tavalla tyyppisiä ajatuksia ja lakien noudattamista ja jotain kulttuurisia piirteitä ei välttämättä katsota kauhean hyvällä. No Lieksan mainitsit tuossa esimerkkinä siitä paikasta, jossa kävit ja jonne on otettu pakolaisia. Ja siellä heihin ei suhtauduttu läheskään kauhean lämpimästi tai siis päinvastoin jopa erittäin kuumasti. Joo. Miksi sinun mielestäsi siellä kävi niin? No mä ajattelen, että siis se ihminen, joka on alun perin ajatellut, että tämä kokeilu voisi jotenkin onnistua, niin täytyy olla kyllä melkoinen maailmanparantaja. Että se on siis Suomen synkintä työttömyysaluetta. Siellä ihmiset kamppailee ihan siis sen niin kuin perustoimeentulonsa kanssa ja aika eristäytynyt, semmoinen niin kuin vähän sisäänpäin kääntynyt yhteisö. Ja sitten jos tulee tämmöinen niin kuin iso joukko ihmisiä, jotka on hyvin jo niin kuin erinäköisiä ja käyttäytyykin vähän eri tavalla, niin ja jotka olosuhteiden pakosta siis joutuu myös saamaan niin kuin yhteiskunnan tukia pärjätäkseen ja päästäkseen alkuun, niin kyllä se aika huono kombinaatio on. Eli siis kun nyt suurin osa Suomessa asuvista ulkomaalaisista, noin 200 000 asuu, onko se 65% asuu 10 suurimman kaupungin alueella, niin sä oot sitä mieltä, että heitä pitäisi sinne nimenomaan näihin kaupunkeihin sijoittaa? Kaupunkeihin tai sitten semmoisille pikkupaikkakunnille, missä se olisi vähän suopeampi se vastaanotto. Että kyllä semmoisiakin mun käsittääkseni Suomesta löytyy. Kauniainen ei taida kuulua niin. Kauniaisissa on ymmärtäminen, että väkilukuun suhteutettuna siellä on aika paljon maahanmuuttajia. No, mitä selvisi? Eli siis minkälaisia perussuomalaiset nyt sitten ovat? No hirveän monenlaisia. Että se on niin sille puolueelle hyvin leimaantava, että siellä on esimerkiksi talouspoliittisesti niin kuin tosi oikealla ja tosi vasemmalla olevia arvokonservatiiveja pääosin, mutta myös jonkun verran arvoliberaaleja. EU-kriittisyys on varmaan semmoinen, joka heitä aika niin kuin laidasta laitaa yhdistää. Mutta ei tämä maahanmuuttokriittisyyskään ole siellä niin kuin kaikkien mikään pääagenda. Tosi kirjavaa porukkaa. Mutta oliko sulla itsellä ennakkoluuloja ja kävikö niille jotain? No mä olin yllättynyt siitä, että miten hyvin mä viihdyin näiden ihmisten seurassa. Että se oli niin kuin se iloinen yllätys. Olin ajatellut, että siitä voisi tulla ehkä jotenkin niin kuin tuskallisempaa ja vaivalloisempaa ja ehkä niin kuin, no, ei niin kuin näin sujuvaa. Että mä siis tapasin tosi kiinnostavia ihmisiä ja meillä oli mielenkiintoisia keskusteluja. Muun muassa siellä Lieksassa niin tämmöinen lähemmäs 90-vuotias sotaveteraani, joka oli demareista siirtynyt perussuomalaisiin. Ja hän oli niin ihan ulalla siitä, että mitä siellä tapahtui, että miksi täällä on niin tämmöisiä tummia nuoria miehiä. Että hän lähti heti 18-vuotiaana sotaan, että mitä nuo tyypit tekee täällä. Ja totesi sitten, että hän ei erirotuiset, että ei ne tänne sovi. Ja sitten mä siinä kohtaa kerroin, että mä olen itsekin tavallaan erirotuinen, että isä on Intiasta. Ja sitten hän mietti, että jaa, ja
meni oikein haki kuulokojeensakin, että saatiin jatkaa sitä keskustelua niin, että hän ei menettänyt mitään nyansseja. Sitten käytiin tästä asiasta tosi mielenkiintoinen keskustelu hänen parvekkeellaan. Tarjosi vielä vieraalle Elysée kuohuviiniä siinä. Se on hyvä, että pystyy ihmisten kanssa kuuntelemaan ja keskustelemaan heidän kanssaan. Mitä veikkaat, miten eurovaaleissa perussuomalaisille käy? No 1 paikka tulee ainakin lisää, mahdollisesti 2, mutta se on jo sitten kovemman työn takana. Mutta tietysti vähän riippuu, tuleeko heidän niin kuin pelastuksekseen vielä jotain uusia tukipaketteja tai tämän tyyppistä, että sehän voi sitten auttaa asiaa. Mutta en tiedä, Soinin pois jääminen nyt on tietenkin vaikeuttaa sitä heidän äänipottinsa keräämistä. Katsotaan kuinka käy.